pilkki. Sieltä on tulossa, sieltä tullut ahve nyt. Tullopa kovasti. Eikä ota. Ei ottanut, lähti takaisin. Piru vie. Oli nimittäin isompi ahve. Mikä siellä nyt on? Ei hyvää päivää. Voi. Hauki löi tuossa matkalla kiinni. Eipä ollut kovasti kiinni. Kalapelen tasurin löi tuossa. Rupesin nostamaan ylös, niin tuohon foliomuikkuun nappas kiinni. Semmonen sitä foliomuikku vielä nappas. Ei, ei mikään möllykkä. Kahtokke. Siinä on tuossa 300-400. Kolme neljäsataa sen löi heti tuohon aamutuin. 335 rammoa aamu auvas. Että ihan hyvän kokoinen ahve. Ja nämähän lähtöä ruuas, kun sitä aina kyselle, että pääsettekö takaisin ne ruuas lähtöä ja mitä minä tien, kun minä saan ahvenen nosta avannosta, niin tuosta vaan niskat nurin ja noin, niin se ei sen jälkeen sätki. Kahtokkee mikä möllykkä, nyt alkaa olla läheltä puolta kiloa. Ja kokonaan suussa. Siellä on syvällä kuule vishunteri. Pielen 400. Neljä ja puoli sattoa. Neljä ja puoli sattoa rammu. Siinä on kaksi, aamun kaksi ensimmäistä, eli siinä on pieni 300. Ja sitten 450. Ihan kokoinen möllykkä kuule. Ja viisi hunterilla kumpikin. 5 minuutin sisään tuli nämä kaksi kalloa tuosta. VK Store.fi